Mä oon Jokitalo Henri ja työpäällikkönä toiminut JT:llä tässä reilu parisen vuotta. Tämänhetkinen projekti tässä on Viemeritunnelin saneerausurakka. Kadun alla tässä 90 metriä pitkä tunneli. Tunnelia on rusnattu ja pesty ja sitten ruiskubetonipinta laitettu. Siihen tällä hetkellä on menossa nyt loppusiivoukset tuolta maan alta tunnelista imetään ruiskubetonin nukkaroiskeita pois. Tämän urakan tilaaja on HSY eli Helsingin seudun ympäristöpalvelut. Tämä projekti on kokonaisuudessaan noin kuukauden mittainen. 3 viikkoa tässä tehty ja tällä viikolla tulee nyt homma kokonaisuudessaan valmiiksi. JT on hyvin monipuolinen yritys, monenlaista hommaa tehdään ja työt kyllä vaihtelee ja työnkuva vaihtelee, ei tule aika pitkäksi.